Halo. Moi. Hei, mun tyttöystävä saa puheluita tästä numerosta ja musta olisi aika hemmetin kiva tietää, minkä takia sä soittelet sille. Koira. Voisitko ystävällisesti kertoa, kuka sä oot? Koirailukka. Miten niin se et ole sinä? Mä soitan suoraan mun tyttöystävän puhelimesta siihen numeroon, mistä se koko ajan saa puheluita, ja se olit siinä, joka vastasi puhelimeen. Mitä helvettiä, nyt se turpa kiinni. Ja sä sanot, että se et ole sinä. Come on, kerro mulle, minkä takia sä soittelet sille. Sen takia, koska sä et. Hei, tää on todella tärkeä juttu mulle. Mun on ihan oikeasti saatava tietää, mitä on meneillään. Kauan te olette tapaillut? Paskavitun mulkku.